täällä paikan päällä. Tunnelma on todella jännittävä. Ja sä tuu saapumaan Kleedos. Hei, Suomen lista ykkönen. Näytät ensinnäkin ihan hemmetin hyvältä. Kiitos. Kiitos paljon. Ja onneksi olkoon Suomen lista ykkönen. Kiitos. Oliko tää yllätys vai onko sulla aina joku master plan S-hihassa? Sanotaan, että mä en usko yllätyksiä. Okei. Mutta siis niin kun, nythän sulla on älyttömät paineet ja jännittää varmaan seuraava levy ja biisi. No, sanotaan, että mä en halus juosta kilpaa kenenkään muunkaan kuin vain ittenikaan. Et loppujen lopuksi pitää olla vaan oma itsensä ja sit kaikki hoituu niin kuin kuuluukin. No, itsevarmuutta ainakin löytyy. Niin kuin ne sanoo, tässä kaupungissa ei ole tilaa kuin vain yhdelle. Hei, kiitos, kiitos Kleedos ja tulemme tällä punaisella matolla jatkoon. Halo? Halo? Kela se vai, missä meet? No mä eihän tässä holleilla. Okei, okay. Haluatko, että mä tuun sun alas? Vastaa tai jotain? Heitä vaan suomikoodi. 4422, ylinkerros. Missä ovi on? Halo, kuulit? Kuulit mitä? Halo. Mun pitää mennä. Tää on keissi, keissi. Okei, mitä tilaa? Sitä saa, ei täällä oo tilaa. Kelle vaan? Me jäävät lampaita, mua tarvii tähän jostain villa. Meitsi on, kiilasti ennen kila. Telefon, vieläkin ringa eikä chilla. Go yard, tää äijät rokkaa vieläkin fila. Glegis ice dope, vetää niinku Venezia. Kleedos run that shit back. Nyt kun huipulla päät, ja tuu näin ole tääl. Enkä sua täällä nää, ei sul riitä tähän. Huipul yksi näistä, ku äijät passas jounen mitsi iidiksi. Nyt perään kobe äijät sapkaa lihiksi. Nyt meitsi rokka praada äijille miidiksi. Enkä alusta asti ollu näitä ihmisiä. Mitä tilaa? Sitä saa, ei täällä oo tilaa. Kelle vaan? Ne jäävät lampat, mua tarvitaan jostain villa. Vessa jonossa vaikka en oo reikki. Jumpata jäbä, täs on pomppa, mä kitaa. Nussi fuck what assi, sä saa kontata himaa. Henrik safkaa sushi, mä safkaa kalaa. Joku netis valita, se on valitettavaa. Henrik don dada, mä venän aina kamaa. Titsu tuli inni, sellö näkemättä pataa. Wah. Ja ainut koko päivä.
vihdoin! Vihdoin näin! Bro, mitä kävi? Mä sanoin, että tässä kaupungissa tila vaan yhdelle. Ei oot tosissas. Oh shit! Tää tulee mun kaupunkiin. Mun kaupunki heittää tän kysymyksiin. Me keissattiin säijä. Oh my god, yes! Te ois pitänyt nähdä. Suoraan takakonttiin. Bro, missä se on? Missä on? Itse asiassa chiikatkaan, mä näytän teille, tulkaa katsoa. Chiikatkaa tää, te on pakko nähdä. Chiikatkaa tää. Äijä! Bro, miksi mä tulen tänne? Ei tää nassoo. Missä mä sitä äijällä? Bro, ei se mitään, bro. Äijä, mitä me tehdään nyt? Mitä me tehdään nyt? Bro, mikä keissi? Voit sä sanoa tää äijä? Kela se, et sä ruvut. Mä soin räikästäni samaan aikaan ihan. Ei, sä annat liian vähän ja mä annan liikaa. Et mua räikästä, teks mua rahasta. Ja nykyäänkin kaikki haluu palaa kakusta. Et mua räikästä, teks mua rahasta. Ja nykyäänkin kaikki haluu palaa kakusta. Wow, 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 wow. Stop. Koitit ottaa mut ja lähti liivistää. Onks tää unta, voiks mun nipistää? Nykyään niin paljon päällä, et mun housu kiristää. Tiedän, etten ole edes aina täällä. Et mua halunnut, sä halusit mun kuolla. Mut en ole niin kuin noin kaikki mut tuolla. Et mua halunnut, sä halusit mun kuolla. Joo, mä en todellakaan kelma nää sut täällä tänään. Mitäs mä nyt on? Sori, me ei nähty eilen. Mä en edes tiedä, mitä mä selitin sulle, mut sä et ikinä usko, mitä mulle kävi. Ei se mitään. Voisis mä kysyä sut jotain? Kysy vaan. Tuntuuko susta ikinä siltä, että sä et oikein osaat päättää, mikä sulla on oikeesti niinku parasta? Mitä meinaat? Et sulla on semmonen olo, et sä et oikein osaa valita. Et sä et tiedä, et kuka tai mitä sä haluat olla. Oon vaan oma itses. Joker, ton nama sitten jos sä joker. Nänet on täät, sä et oo täältä tätä loukaa. Mun fiilis kun joker, kun jokaisen holi mä rokkaan. Sekota pakka, mä tulin vaan sekota soppa. Halo, mitä sä täällä teet? Mä sanoin sulle, että mä lähden ulos. Missä ei oo? Hold on. Oh man. Oh boy, mä oon venonut tätä hetkeä. Se oli siinä ja kaput.
Sä et pääse enää minnekään, kaput bro! Pakko sanoa vielä, mä en oo ikin kelannut, tää ois ollut näin helppoa. Mut minkäs teet? Lähetään. Hoitakaa tää äijä.